Markku Honkanen, miltä se nyt tuntuu painaa tämmönen aivan uskomaton kierros tähän heti avauspäivään ja vielä Pokifree miinus 15. Joo, tuntuu kyllä hyvältä ja pitää jatkaa vaan hyvin pelaamista koko loppuviikon loppuun. Sellaista tasasta varmaan peli oli. Mitenkään en halua silloin asettaa paineita, mutta nyt ehkä saat pienet ennakkosuosikin paineet tähän jatkoon. Että onko helppo pitää pää kylmänä? On, se pitää vaan keskittyä omaan peliin, niin kyllä hyvin menee. Voin sanoa samalla, että Korkeakankaan radalle tehtiin tänään virallinen rataennätys tälle kisaleijautillekin. Ja pistettiin heti kerralla uusiksi, taitaa olla edellinen, mitä on heitetty vastaavassa leiskassa, niin onko miinus 8. Ja mä haluan antaa sinut siitä hyvästä tämmöteen pienen muiston tästä tapahtumasta jo ennakkoon. Yleensä palkintoja ei tässä vaiheessa vielä jaeta, mutta mä melkein uskallan luvata, että kukaan ei tule tätä rikkoon ihan vähän aikaa. No niin, kiitos. Tsemppiä huomiseen. Kiitos.